Mitä olisikaan urheilu ilman fanikulttuuria, kannattajia ja faneja? No ei mitään, mutta siihen ei tarvitse ottaa osaa, eikä sitä tarvitse keskustella, koska ainakin Kokkolassa on faneja ja fanikulttuuria. Ja tänään todellakin kerrotaan sitten tällaisesta Tigerit Fan Club-jaostosta, joka on perustettu ja lähtenyt tänään ihan kunnolla käyntiin. Ja täällä on mukana sitten tänään siitä kertomassa ilosanomaa meille välittämässä tämän johtokunta tästä jaostosta. Eli tervetuloa Mari Ketonen. Kiitos. Tervetuloa myös päähenkilö Tigeri. Ja Anne-Kataja Laakso, tervetuloa myös, kuulut siihen johtokuntaan. Siinä on teillä mikrofoni ja Mari voi ottaa sen heti ensimmäisenä. Eli tällainen jaosto nyt on sitten lähtenyt käyntiin. Tällä on varmasti ollut kysyntää. Todellakin Kokkolassa, mutta mistä tämä idea lähti nyt sitten ihan virallisesti käyntiin? No joo, kyllähän meillä fanikulttuuri oli todella hienosti jo viime kaudella, mutta jos kerron rehellisesti, niin tuo Kasper on koittanut koko alkukauden saada mua erinäisiä hommia mukaan ja yhtenä iltana sitten laittoi mulle viestiä, että nyt hänellä olisi sulle hyvä homma ja mä vähän aikaa mietin, että mikähän sillä nyt on mielessä ja sitten juteltiin, niin se rupesi ehdottaa mulle tämmöistä, että perustaa fan club ja on koittanut itse olla vähän taustalla nyt tällä hetkellä vaan auttamassa ihan ajan takia, oman ajan puutteen takia ja nyt sitten saatiin tämmöinen hyvä touhutiimi tähän, niin tässä on ollut helppo olla silloin mukana. Kaikilla on omat vahvuutensa ja kun tätä jaostoa sitten perustettiin, niin se oli vähän aika yksinkertaisen roolijako, että tuli sillä lailla luonnollisesti rooliaut ja nyt sitten saadaan kertoa kaikille, että tervetuloa Fan Clubiin ja tästä vaan kasvatetaan tätä meidän hienoa fanikulttuuria ja yhtenäistetään vielä faneja entisestään. No ainakin katsojan näkökulmasta niin aika luonnollinen valinta sulle lähteä tähän mukaan. Mä oon kuullut, Tigeri emohan sä oot ja tällä tavalla mä oon koko Suomi varmasti kuullut ja nähnyt, niin sulla on aika pitkä kuitenkin historia Tigereiden kanssa jo nuopparilta ja urheilutalolta, niin tiedät mistä puhut. No joo, kyllähän se isä on kasvattanut tiikeriajatteluun jo ihan tuolta 80-luvulta lähtien, että kyllähän mä tiikeri sydämeltäni on ollut aina, mutta ehkä nyt tässä sieltä ykkösdivarista lähtien enemmän fanina ja sitten tosiaan vähän vahingossa tuli jonkinlainen rooli viime kaudella ja sitä kautta kai tiikeli tätiksi kaikki mut risti, että kai se oli vähän välttämätöntä, että mäkin olen tässä mukana. No kuinka hyvin fanit on löytäneet toisensa jo nyt? Nythän tässä vielä tulee tällainen yhteisö, ihan virallinen sellainen, niin ainakin näyttää siltä, että porukka on kyllä löytäneet toisensa tuolta ja tunnustetaan väriä ja ollaan yhdessä. Joo, kyllä tosi hienosti, että tuntuu siltä, että ollaan todella sellainen tiikeriperhe, että välillä tulee ihan oudon näköiset ihmiset, että hei, ja hienosti menee ja pelit on sujunut hienosti, ja mä oon vähän, että mistä mä tuon tunnen, mutta tosi mukavaa. Yhtenäistää sitä meidän porukkaa, ja niinhän se on, että urheilu yhdistää ihmisiä ja tuo semmoista perhefiilistä, että on tosi hienoa, kun uusia ihmisiä on tullut tähän mukaan. Toivotaan totta kai, että lisääkin tulisi. On tosi hienoa. No Anne, tervetuloa sullekin, ja mistä sä sait idean lähteä tähän sitten mukaan? Tai kun mun kyllä on nyt sitten rehellinen. Eli se lähti sillä lailla, että yksi ilta Mari sitten vaan laittoi mulle viestiä, että tuppas käymään. Ja sitten mä menin käymään. Eli mulla on tosiaan, että seurahuone ja tiikerit on tehnyt pitkään yhteistyötä ja sitä kautta on porukka tuttua ja toiminta tuttua ja ollaan eletty vahvasti tässä mukana vuosikaudet. Ja sitten tosiaan lähdin tähän mukaan kuuntelemaan, että mikä oli homman nimi, ja se tuntui sitten ihan luontevalta myös, että haluaa auttaa tietenkin, mikä pystyy, ja tätä niin kuin yrityspuolen niin kuin näkökulmaa tähän sitten tuon vähän sinne, että saisi tosiaan niin kuin tähän faneille ja vähän tämmöisiä etuja ja muita yrityspuolelta, että semmoisia luontevia yhteistyökumppaneita koittaa hakea siihen, ja se on sitten niin kuin tuli jotenkin mun rooliksi, että se vaan menin kerran käymään, ja sitten yhtäkkiä seuraavana päivänä viesteltiin, että mitä sitten tehdään. No Fan Club kertoo jo aika paljon, ei tarvitse hirveästi miettiä, mitä se tarkoittaa, mutta kerro nyt sillä lyhyesti, mikä tämä on tämä Fan Club, mitä se pitää sisällään? No mä voin kertoa lähinnä tuosta niin kuin yrityspuolelta, niin. Eli että mikä oma näkemys on siihen, että voidaan tuoda etuja faneille tämmöisistä, mitkä liittyy jollakin tavalla urheiluun tai sitten näihin muihin yhteistyökumppaneihin ja se, että esimerkiksi me pystytään tuoda pelaajia tutuiksi
vaikka esimerkiksi lounastapaamisilla tai tämmöisillä, niin kuin, että fanit pääsee tapaamaan, on ollut erilaisia mahdollisuuksia, mistä ollaan tässä vaiheessa neuvoteltu, että miten kunnuskausia vaataan tai muuta, että voidaan tuoda pelaajia ja näitä faneja lähemmäs toisiaan. Tämä sitten tältä puolelta, niin siitä varmaan Mari osaa kertoa sitten. Tai niin, Mari, sano sä vaikka, että mitä pitäisi sisällä, jos tähän haluaa liittyä ja kun haluaa liittyä, niin mitä on tarjolla? Joo, no kyllähän se kantava voima on kuitenkin se ihmisten yhdistäminen yhteisen asian taakse, että tämä yritysyhteistyö, niin se tuli Annelle vähän luonnosta. Annella on hirveästi kytköksiä yrityksiä, toki toivotaan, että tätä fanclubin kautta niin sekä yritykset saa lisänäkyvyyttä, että sitten myöskin asiakkaita sitä kautta. Toki eihän sitä haittaa, että fanit saa jotain tiettyjä etujakin fanclubin kautta, ja sitten totta kai kun saadaan yhteisiä illanistujaisia ja tuodaan lähemmäksi pelaajia ja faneja, niin en mä nyt usko, että pelaatkaan pistää sitä pahaksensa, että pääsee tutustumaan omiin faneihinsa, ja fanithan tietenkin käy peleissä pelaajien ja sen urheilun takia, että tarjotaan vähän kummallekin puolelle sekä että etuja. Tarkoitus on tosiaan sekä näiden yritysetujen että sitten Tiikeri ry:n kautta tuoda tiettyjä alennuksia, ihan yhteisiä illanistujaisia ja tavata sitä joukkuetta ja kaikkea, mitä keksitään, ehdotuksia otetaan vastaan. Joo, taivas vaan rajana. Kyllä. Oletteko te seurannut muuten Mestaruusliigaan joukkueella, onko muilla tällaisia ry-ryhmiä? Ei läheskään kaikilla, mutta toisilla on sitten tosi vahva ja vankalla pohjalla ja vanhankin fanikulttuuri. Esimerkiksi varmaan eilen Tampereella oli, että huomasi, että Valepalla on tosi äänekäs rytmiryhmä, mutta mä uskon, että me laitetaan paremmaksi kyllä torstaina jäähallissa. Onko tässä mitään ikähaitaria vai onko se ihan kokonainen, että kaikki pystyy osallistumaan? Joo, kyllä me koitetaan huomioida myöskin esimerkiksi alaikäiset junnut. Katsotaan, mitä kaikkea keksitään, joitakin ideoita on jo. Ja toki sitten vanhemmasta päästäkin, niin kaikkiin suurimpiin riekkumisiin ei tarvitse välttämättä lähteä. Kyllä me koitetaan keksiä vanhemmallakin porukalla jotain mukavaa. Tuossa oli 3 eri vaihtoehtoa. Kerrotteko te niistä vähän, että tietää, mihin kannattaa liittyä? Siellä on 3 eri vaihtoehtoa, eli siellä on pelkkä jäsenyys, eli jos haluaa pelkästään Tiikereiden jäseneksi liittyä. Sitten on tämä niin kuin fanijäsenyys, fanclub-jäsenyys, joka tuo sitten ry:n jäsenyyden, mutta sitten tietyt edut, ja sitten on tämmöinen ihan kannatusjäsen, eli ei välttämättä halua faniksi, ei välttämättä halua jäseneksi, mutta haluaa muuten vaan sitten kannatusjäsenä olla sitten mukana. Ja mikä teidän tavoite, onko korkealla tavoitteet, jotta tästä lähtee ihan kunnon show? Showta riittää varmasti, ja eihän se tarvitse fanclub-jäsenyyttä olla fani. Sähän oot fani, kun sä fanitat sitä joukkoa ja pidät ääntä, mutta toki tämän fanclubin kautta me koitetaan tarjota jotain semmoista, mitä niin kuin muuten perusfanina et ehkä kokisi. Mutta ei me olla varsinaisesti mitään niin kuin määrätavoitteita laitettu. Toivotaan mahdollisimman paljon jäseniä. Niin, ja semmoinen tuli mieleen, että mikä herätti oman mielenkiinnon myös tässä koko ajatuksessa on justiin semmoinen, että fanit vois kokea tämmöistä yhteenkuuluvuutta ja olisi mahdollisuus sitä kautta tutustua muihin faneihin enemmän, ja että olisi semmoinen niin kuin tapa löytää toisensa. Vertaistuki on ehkä väärä sana. No tavallaan, että justiin se yhdessä tekeminen ja yhteenkuuluvuus ja se semmoisten yhteisten kokemusten luominen, niin se mun mielestä tässä on niin kuin tärkeintä. Että tähän alkaa tästä päivästä, eli tämä on jo voimassa torstaina ja perjantaina jäähallissa. Kyllä joo, siis tarkoitus olisi, että huomisesta alkaen on mahdollisuutta Tiikereiden sivulla, eli keskiviikosta alkaen mahdollisuus Tiikereiden sivulla liittyä jäseneksi, ja sitten sitä kautta maksaa myöskin tämä jäsenyysmaksu, josta löytyy lisätietoa sieltä sivulta. Ja tuohon Annen vertaistukeen vielä sen verran, että ehkä joku kotijoukoista voi jo kyllästyä kuuntelemaan, niin tuolla saa sitten kyllä meidän kanssa jutella niin paljon lentopallosta kuin huvittaa. Kiitos Mari ja Anne, ja toivottavasti saadaan kunnon pippalot nyt playoffseen aikaa jäähalliin. Tosiaan nyt on ensimmäinen päivä, kun tämä Tiikerit Fan Club-jaosto on avattu, eli se on nyt auki, mutta tili avataan tässä pikkuhiljaa illan suussa, että huomenna on varmasti semmoinen hyvä päivä käydä rekisteröimässä ja liittymässä tähän Fan Clubiin. Nauttikaa keväästä ja liittykää jäseneksi ja olkaa faneja, kannattajia tai ihan mitä ootekin, mutta olkaa hallilla. Kiitos.